No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jan Loks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tämä video aina on, että mä palasin TikTok-limeen takaisin. Joo. Näin on. Minä ajattelin palata takaisin ja mä tein 2 liveä. Mun piti tehdä äsken 3. live, missä kuunnella Raaka-Aineen 5 albumia, mut mä en sitten nupesin väsymään ja sitten niin. Joo. Eilen mä olin sitä mieltä, että mä lopetan, mutta tänä aamuna mä lopetan. Siis eilen olin sitä mieltä, että mä lopetan, mutta tänä aamuna olikin sinne. Mä teen TikTok-liveä. Ja silloin mä mitään Jonnet sanoo, mutta. Niin. Joo. Ja tein mä sitten ensi vuodellekin jo jotain introi. Joo, mä sitten päätinkin sitten tehdä niin, että tehdä vaan silloin aina ennenkin, että laitettu YouTubeen noita intropätkiä. Niin joo. Nyt mä sitten laittelin. Joo. En mä tiedä, miksi mä eilen sanoin, että nyt mä aion lopettaa TikTok-liven, vaikka en lopettanutkaan. Hassu minä. Joo. Näin on. Joo, mut joo. Se on sitten moro. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.